Jommu 67. Paras tubettaja kautta maan. Se tekee erittäin hyvänlaatuisia videoita. Hänen kontentti-kanavallaan on Datamaster-tasoa. Niin kun tosta lyhyestä klipistä näkyi, videon kuvan laatukin on jopa 40p. Puheestakin saa hyvin selvää. Mutta tuottaako Jommu massia? Ei. Mutta nyt alkaa Jommun vallankumous. Sillä autan häntä. Nyt likemällä hänen videoita. Let's do this. Ole hyvä Jommu.